Inkerin suomalaiset ovat syntyneet Suomesta itään suuntautuneiden muuttovirtojen tuloksena. Itämuutto jatkui vilkkana Venäjän vallankumoukseen 1917 saakka ja vielä sen jälkeenkin laittomasti. Vallankumous muutti inkerin suomalaisten muuttovirran suunnan Neuvosto-Venäjältä Suomeen. Suomeen muutossa erottuu selkeästi kolme eri aaltoa. Kolme historiallista vaihetta, jolloin suuria määriä inkeriläisiä on virrannut Suomeen pakolaisina, sodan jaloista evakuoituina ja niin sanottuna paluumuuttajina. Ennen kuin menemme aalloille, kertaa vielä lyhyesti, mikä on inkeri ja keitä inkeriläiset ovat. Kun puhutaan inkeristä, tarkoitetaan tavallisesti sitä historiallista aluetta, joka muodostui Stolbovan rauhassa vuonna 1617, kun Inkerinmaa liitettiin Ruotsin kuningaskunnan itäisimmäksi maakunnaksi ja sinne syntyi suomalaisasutusta. Nykyiseltä Euroopan kartalta Inkeriä ei löytynyt 300 vuoteen, sen jälkeen kun Inkeri palasi Venäjän yhteyteen. Mielikuvaa Inkeristä hallitsee tämä 90 vuotta sitten laadittu kartta Inkerin evankelis-luterilaisista seurakunnista. Paikallishallinto on ollut kuitenkin erilainen. Yhden seurakunnan alue on saattanut kattaa useampia kuntia, volosteja. Jo tuolloin, lähes 90 vuotta sitten, kun Juuso Mustonen karttansa laati, alueen paikallishallinto oli toinen. Mustosen kartta on siis vain yksi taso. Kokonaiskuva Inkeristä alkaa tarkentua, kun kartan päälle liimataan sapluunat alueella asuvista muista etnisistä ryhmistä, virolaisista, saksalaisista ja venäläisistä, ja heidän kylistään ja paikallishallinnon kuntarajoista. Inkerin suomalaisuuden syntymäpäivänä voidaan pitää Inkerin sodan päättänyttä Stolbovan rauhaa 27. päivä helmikuuta 1617, jolloin Inkeri liitettiin osaksi Ruotsin kuningaskuntaa. Tämä kuva on Stolbovasta, suurin piirtein samalta paikalta, jossa rauhansopimus aikoinaan allekirjoitettiin. Inkerin suomalainen asutus syntyi, kun Ruotsin kuningas Gustav II Adolf halusi rakentaa uudesta Ruotsin itäisimmästä maakunnasta vankan luterilaisen puskurin ortodoksista itää vastaan. Inkeri lähes tyhjentyi, kun siellä asuneet kreikkalaiskatoliset inkerikot ja vatjalaiset pakenivat syvemmälle Venäjälle, ja kuningas asutti sodassa tyhjentyneet kylät valmiiksi oikeauskoisella väestöllä. Aluksi Inkeriin houkuteltiin luterilaista väkeä Baltiasta, Saksasta ja Hollannistakin, mutta huonolla menestyksellä. Ratkaisu väestöongelmaan löytyi läheltä aivan rajan takaa, kun Karjalan ja Savon talonpojat hylkäsivät kiviset peltonsa ja muuttivat sankoin joukoin muhevammille viljelysmaille Nevan suistoon. Muuttoon ei patisteltu eikä pakotettu. Jopa presidentti Koivisto puhui käänteentekevässä paluumuuttopuheessaan 10. huhtikuuta 1990, että inkeriläiset ovat Ruotsin vallan toimesta sinne siirrettyjä. Sama klangisoi eduskunnassa, kun ulkomaalaislain valmistelu oli meneillään. Kansanedustaja Kimmo Kiljunen, nykyinen Inkerikeskuksen puheenjohtaja, selitti eduskunnan istuntosalissa seuraavin sanoin. Stolbovan rauhan jälkeen, kun Ruotsi-Suomi lähti asuttamaan Nevajoen suistoa, sinne siirrettiin Itä-Suomesta väestöä. Ei pakotettu eikä siirretty. Vapaaehtoisesti lähdettiin. Karjalan kannaksen kunnan isäntien mukaan halukkaita lähtiöitä oli turhankin runsaasti ja muuttajia jouduttiin jopa toppuuttelemaan, etteivät pitäjät olisi tyysti tyhjentyneet nuorista, hyväkuntoisista miehistä. Suuri osa uudisasukkaista jäi Suomen rajan tuntumaan, mutta osa päättyi Narvajoelle, inkerikkojen ja vatjalaisten maille. 1600-luvun lopussa Inkerin väestöstä suomalaisia oli 75%, eli 45 000. 1700-luvun alussa Inkerinmaan isännys vaihtui. Venäjä valloitti Inkerin takaisin ja on siitä lähtien pitänyt seutuja hallussaan. Inkerin myöhemmän kohtalon kannalta järisyttävin mullistus kytkeytyy kuitenkin Pietarin kaupungin syntyyn. Vuonna 1703 perustetusta Pietarista paisui suurkaupunki, joka vähitellen jyräsi inkeriläiskylät alleen. Samalla inkeriläiset kutistuivat yhä pienentyväksi vähemmistöksi. Nykyisin Pietarin alueella asuvien inkerin suomalaisten tarkkaa määrää ei kukaan tiedä. Heitä arvioidaan olevan vain muutamia tuhansia. Se onko hyttysen ininää? Noin 7 miljoonan asukkaan joukossa. Inkeristä Suomeen on vyörynyt kolme muuttoaaltoa.
Niistä ensimmäinen ajoittuu vuoteen 1919. Jo Venäjän vallankumouksen jälkeen vuonna 1917 Suomeen pakeni muutamia satoja inkeriläisiä, useimmat heistä Inkerin kansallisen liikkeen johtomiehiä. Varsinainen pakolaisvyöry ryöpsähti vuonna 1919. Taustalla vaikuttivat kiristynyt poliittinen tilanne ja inkeriläisten kansannousu. Vuonna 1919 Suomen rajamailla elettiin levotonta aikaa. Myös inkeriläisten keskuudessa kuhisi monesta eri syystä. Suomeen paineet inkeriaktivistit unelmoivat itsenäisestä Inkeristä. Pohjois-Inkerin talonpojat halusivat eroon bolshevikeista. Suomalaiset heimoaktivistit suunnittelivat Inkerin valloitusta. Valkoiset venäläiset unelmoivat saarin paluusta ja käyttivät inkeriläisiä välikappaleina tavoitteissaan. Syitä sotimiseen oli siis monia, kun aseisiin tartuttiin sekä Länsi- että Pohjois-Inkerissä keväällä ja syksyllä 1919. Vuonna 1919 Suomessa elettiin kiihkeää heimokansallisen innostuksen ja Suur-Suomen aatteen aikaa. Sisällissodan jälkimainingeissa oli versunut tahoja, joilla oli vetoa nousta bolshevikkejä vastaan ja vallata Pietari. Jo keväällä tehtiin Pietariin hyökkäyksiä, joista nykyisin puhuttaisiin terrori-iskuina. Helsingissä inkeriläisten itsenäisyysasiaa ajoi tammikuussa 19 perustettu Inkerin väliaikainen hoitokunta, jonka johtajana toimi Suomeen painut yliopettaja Pietari Toikka. Keväällä inkeriläisistä muodostettiin Inkerin rykmentti, joka osana Viron armeijaa marssi toukokuussa 19 kohti Pietaria länsisuunnalta. Pietari jäi valloittamatta ja Inkerin rykmentti hajosi. Kuvassa Inkerin rykmentin miehiä vuonna 1919. Pietaria kohtaan tunnettiin Suomessakin vetoa. Suomen armeijan yleisesikunta oli toukokuun lopulla laatinut suunnitelman hyökkäyksestä Pietariin. Siinä inkeriläisten itsenäistymispyrkimyksiä ei kylläkään otettu huomioon. Valtionjohtaja Mannerheim halusi, että suomalaiset joukot olisivat tukeneet Venäjän valkoisia. Hanke ei hallituksessa saanut kannatusta. Lopullisesti Pietarin valloitusajatukset vesittyivät, kun Suomen ensimmäiseksi presidentiksi valittiin K.J. Ståhlberg 25.7.1919. Länsi-Inkerin taistelujen seurauksena noin 3500 inkeriläistä pakeni Viroon. Heidän myöhemmistä vaiheistaan en ole löytänyt tarkempia tietoja, paitsi sen, että Suomessa pakolaisiin suhtauduttiin varauksella. Suomen hallitus teki päätöksen, että inkeriläisiä pakolaisia päästetään Suomeen, mutta samalla piti valvoa, etteivät he täällä järjestäydy tai aseistaudu. Piti myös huolehtia, etteivät inkeriläispakolaiset asettaudu rajan lähelle eivätkä Karjalaan. Myös Pohjois-Inkeristä käynnistyi hyökkäys kohti Pietaria vuonna 1919. Keskuspaikaksi muodostui Suomen rajan pinnassa oleva Kirjasalon kylä. Tässä kartassa Kirjasalo näkyy umpisuorinomaisena ulokkeena Suomeen. Kirjasalon asukkaat päättivät 10.6.1919 pitämässään kokouksessa ryhtyä asevoimin vastustamaan bolshevikkejä. Mitään rintamaa tai sotatoimia ei vielä tuolloin ollut, mutta vähitellen Kirjasalon kurkun kohdalle alkoi muodostua jonkinlainen rintamalinja. Tämän vähäpätöisen Syrjäkylän historia on sittemmin kiehtonut Inkerin ja sotahistorian harrastajia ja synnyttänyt runsaasti vaihtoehtoista historiaa. Puhutaan Kirjasalon tasavallasta. Paikalliset itse eivät kylärypästään tasavallaksi kutsuneet eivätkä kuvitelleet sille valtiollista statusta. Mitään itsenäistymisjulistusta ei ole koskaan annettu. Kirjasalon Sanomat-lehtikin puhuu Pohjois-Inkerin vapaajoukkojen hallussa olevasta alueesta Kirjasalon kolkkana. Itsenäinen valtio ei vielä synny siitä, että painetaan postimerkkejä. Niitä kyllä painettiin tukemaan Pohjois-Inkerin rykmenttiä, ja Kirjasalon postimerkit ovat nykyisin filatelistien suosiossa. Kirjasalon historiasta löytyy omat videot Inkerin kanavalla. Heinäkuun lopulla 1919 käynnistyneet taistelut aiheuttivat valtavan pakolaistulvan Suomeen. Pohjois-Inkerin rykmentti aloitti heinäkuun 27. päivänä hyökkäyksen kohti Pietaria omavaltaisesti vastoin Suomen hallituksen nimenomaista kieltoa. Rykmenttiä johti evästiluutnantti Yrjö Eltengren. Miehistöä oli 580 ja kuten kuva kertoo, mistään valionjoukoista ei ole kyse. Rykmentti koostui kokemattomista ja kouluttamattomista miehistä, jotka tuskin osasivat asetta käyttää.
Yrjö Elfengren oli tsaarin armeijan entinen upseeri ja varsin kiistanalainen persona. Hän oli toiminut sisällissodassa Raudun taisteluissa valkoisten päällikkönä. Pohjois-Inkerin rykmentin päällikkönä Elfengren toimi kahteen otteeseen, mutta molemmilla kerroilla hän sai potkut tehtävästään. Inkeriläisten kohtalo oli hänelle yhdentekevä, vaikka Inkerin romantikot yhä ylistävät Elfengreniä inkeriläisten mannerheimiksi ja meidän evestiksi. Inkerin asia oli Elfengrenille vain vähäinen välikappale. Hänen päämääränään oli tsaarin vallan palauttaminen ja Venäjän valkoisen armeijan voitto. Sotaretki päättyi lyhyeen. Jo kahden päivän kuluttua vain runsaan 10 kilometrin päässä Suomen rajalta hyökkäys torjuttiin ja bolshevikkien ankaran vastustuksen takia vapaajoukot joutuivat perääntymään kohti Kirjasaloa. Samalla joukkojen kuri hajosi ja perääntyessään miehet ryöstelivät taloja ja osa säntäsi omille teilleen. Bolshevikit puolestaan sytyttivät rajaseudun kyliä palaamaan. Toinen samalla konseptilla suunniteltu ja yhtä epäonnistunut hyökkäys tehtiin lokakuun lopulla. Epäonnistuneiden sotaretkien laskunmaksajaksi jäi Inkerin siviiliväestö. Rajaseudun kylät poltettiin maan tasalle ja ihmisiä kuoli hyökkäyksessä. Pohjois-Inkerin rajaseudulta kannaksen rajapitäjiin vyöryi tuhansittain pakolaisia. Yksin parissa päivässä heinä-elokuun vaihteessa 1919 Suomen rajalle virtasi lähes 3000 pakolaista. Osa tuli paljain jaloin, toiset taluttivat karjaa mukanaan. Jo aikaisemmin kesällä muutamia tuhansia oli lähtenyt Pohjois-Inkeristä pakoon bolshevikkien vangitsemisia. Aluksi inkeriläispakolaisten matka pysähtyi Karjalan kannaksella Suomen rajalle, sillä rajapuomi kirjava riuku pysyi visusti alhaalla. Pakolaiset leiriytyivät rajan tuntumaan, jotkut jopa taivasalle odottelemaan, mitä seuraavaksi tapahtuisi. Kun rajapuomi vihdoin nousi, matka jatkui ja pakolaiset vajoittuivat minne ikinä mahtuivat. Olot olivat epäinhimillisiä sekä pakolaisille että majoittajille. Yhteen tupaan voitiin sulla jopa 70 ihmistä nyytteineen. Vaikka heimohenkistä aikaa elettiinkin, inkeriläistulokkaita ei välttämättä otettu vastaan riemusylin bolshevikkien kynsistä pelastuneena heimovelinä, sillä puutteen suhteen kannaksen rajaseutu oli jo valmiiksi omavarainen. Esimerkiksi Raudussa pakolaisia oli enemmän kuin pitäjän omia asukkaita. Parhaimmassa asemassa olivat ne, jotka olivat pystyneet tuomaan lehmän ja muita kotieläimiä mukanaan. Kysynnän ja tarjonnan laki kylläkin pelasi, ja ruoan hinta kiri rajaseudulla pilviin. Niinpä mukana tuodut rahat hupenivat nopeasti ja elikot lahdattiin ruoaksi tai myytiin pilkkahinnasta paikallisille kiertäville kauppiaille. Myös vasta itsenäistyneelle Suomelle tuhannet pakolaiset muodostivat valtavan haasteen. Pakolaisten avustusorganisaatio onnistuttiin kuitenkin loihtimaan lähes tyhjästä. Maaliskuussa 22 hallitus perusti valtion pakolaisavustuskeskuksen vastaamaan koko maan pakolaishuollosta. Pakolaisia tuli Suomeen myös Itä-Karjalasta. Pakolaistoimikuntia avattiin eri puolille maata, yksi niistä Rautuun. Pakolaishuolto toimi olosuhteisiin katsoen varsin tyydyttävästi. Pahimmassa hädässä olivat lapset, vanhukset ja lehmättömät. Moni joutui kerjuulle. Urakasta onnistumista helpotti Amerikan punaisen ristin ruokavuori. Amerikan pavut, läskit ja jauhot. Vuoden 1919 lopussa Rautuun saapui Hooveriksi kutsuttu 40 tonnin muonaerä, josta Herbert Hooverin johtama Amerikan hätäapuhallinnon elintarviketoimisto jakoi inkeriläisille muonaa. Alun perin elintarvikkeet oli suunniteltu vallattuun Pietariin. Kuvassa oleva Amerikan punaisen ristin toimisto sijaitsi Raudun kirkonkylässä. Paradoksaalista on, että elintarvikehuollon organisaattoriksi määrätty kansanedustaja ja Inkerin avustustoimikunnan puheenjohtaja Kokko vastusti ankarasti Amerikan avun jakamista ideologisista syistä, koska muonat oli alun perin tarkoitettu valkoisille venäläisille. Hän pelkäsi, että Amerikan punainen risti harjoittaisi samalla mielenmuokkausta venäläisten valkoisten eduksi. Täysin aiheeton pelko ei ollut, sillä Amerikan punainen risti oli tunnettu vastavallankumouksellisista toiminnastaan. Ruoka-apu oli arvossaan. Myöhemmin tosin ilmeni, että ruoasta lohkaistiin siivuja avustustoimikunnan jäsenten omiin tarpeisiin ja myytiin mustilla markkinoilla. Ministeri Ritavuoren määräyksestä Inkerin avustuskomitean asioista tehtiin poliisitutkinta
joulukuun 1920 alussa. Seurauksena avustustoimikunnan puheenjohtaja Kokko tuomittiin pitkän käräjöinnin jälkeen vuonna 1923 sakkoihin kavalluksesta. Amerikan apu herätti kateutta myös kunnan vakinaisten asukkaiden keskuudessa. Silava olisi maistunut myös paikallisten suussa. Tuhansien pakolaisten joukossa oli runsaasti lapsia, vanhuksia ja sairaita. Muutamia satoja sijoitettiin Kymilinnassa toimineeseen suureen pakolaisleiriin. Vanhusten lisäksi Kymilinnassa oli elatuskyvyttömiä lapsiperheitä, sairaita, vammaisia ja orpolapsia. Myös oma koulu toimi vuoteen 1936 asti. Leiriä ylläpiti valtion pakolaisavustuskeskus. Pakolaislasten koulunkäynti oli pulmallista, sillä rajapitäjien kansakoulut olivat valmiiksi tupaten täynnä kuntien omista lapsista. Pakolaislasten koulunkäynnistä kannettiin kuitenkin huolta ja pakolaisavustuskeskuksen varoin perustettiin omia opinahjoja. Opetus alkoi loppusyksystä 1919 neljässä koulussa ja keväällä perustettiin viides. Kuvassa Raudun kirkonkylän varmistavan koulun päiväkirjan etulehti vuodelta 1922-23. Pakolaisten joukossa oli myös orpoja ja muuten yksin matkaan joutuneita. Orpolasten ongelmat eivät ratkeneet kuitenkaan yksin kouluja perustamalla. Pian ymmärrettiin, että heille tarvittiin turvapaikka. Lastenkodin perustaminen lykkääntyi, kunnes sopivat tilat löytyivät. Orpokoti toimi toukokuuhun 1921 saakka Amerikan punaisen ristin edustajan valvonnan alaisena, jonka jälkeen vastuu siirtyi Inkerin avustustoimikunnalle. Aluksi orpokodissa oli 18 lasta, joulukuussa 21 hoidokkien määrä oli kasvanut jo 49. Orpokotiin sopeutuminen kävi lapselta yleensä nopeasti. Entiset hoidokit kehuvat ilmapiiriä lämpimäksi ja tätejä mukaviksi. Ruokaa riitti ja puhtaita vaatteita. Myös leluja oli tarjolla. Pelkkää leikkiä hoidokkien elämä ei suinkaan ollut. Päiväjärjestys oli tiukka ja lasten piti tehdä työtä yhteisen kodin eteen. Lastenkodin olot huononivat, kun vastuu ylläpidosta siirtyi vuonna 1922 rahapulasta kärsivälle Inkerin avustustoimikunnalle. Kerrotaan, että Amerikan punaisen ristin suunnitelmana oli ollut orpokodin hoidokkien siirtäminen Hollantiin, mutta Suomen valtio ehti väliin ja otti vastuun pakolaislapsista. Mutta Amerikan avun tilalle tuli niukkuus ja tiukkuus. Ruoan laatu heikkeni, kun Hooverin varastot loppuivat. Kesäisin vanhemmat lapset lähetettiin töihin lähiseudun maatiloihin. Orpokoti säästi rahaa, mutta toimintaa arvosteltiin myös ilmaisen työvoiman jakamisesta suurtilallisille. Inkeriläisten kohtalosta päätettiin vuonna 1920 solmitun Tarton rauhansopimuksen 35. artiklassa, jonka mukaan sekä Suomen että Venäjän kansalaisilla oli vapaa-oikeus siirtyä takaisin kotimaihinsa. Lisälausekkeessa inkeriläisille luvattiin itsehallinto, taattiin armahdus ja luvattiin edesauttaa kotiin palaavien olojen järjestelemisessä. Lupaukset olivat selkeitä, toteuttaminen toista. Tarton rauhasta puhutaan häpeärauhana. Sitä se oli ehkä niille, joiden mielissä rajat olisi pitänyt piirtää idemmäksi. Presidentti Paasikiven mukaan rauhan ehdot olivat Suomen kannalta jopa liiankin hyvät, jotta ne voisivat kestää. Hänen mielestään Tarton rauhaan oli kylvetty seuraavan sodan siemen. Kun paluumuutto vuonna 1922 käynnistyi, Suomesta Inkeriin palanneen noin 3000 inkeriläisen piti täyttää yksityiskohtainen kyselykaavake ja hakea neuvostokansalaisuutta. Alkurynnistyksen jälkeen paluumuutto jatkui verkkaaleen vuoteen 1925. Moni palaaja pettyi. Rajapuomin takana odotti muuttunut maailma. Entisestä kodista saattoi olla jäljellä vain mustunut savupiippu. Vaikka talo olisikin säästynyt tuholta, sitä hallitsivat uudet kollektiivitalouden isännät. Etenkin rajakylissä Suomesta palanneet pysyivät tiukan silmälläpidon alaisina. Inkeriin palanneita syytettiin herkästi yhteydenpidosta Suomeen ja vakoilusta. Kuvassa rajavartiosto tutkii Inkeriin palaavia pakolaisia Raasulin tulliasemalla. Noin 5000 inkeriläispakolaista jäi pysyvästi Suomeen. Inkeriin palasi noin 3000. Pitkään Pohjois-Inkeriin palanneet eivät kotiseudullaan saaneet olla, sillä lähellä Suomen rajaa olevat kylät tyhjennettiin suomalaisväestöstä jo
1930-luvun puolivälissä ja väki siirrettiin eri puolille Neuvostoliiton syrjäseutuja. Kaikkiaan Venäjän vallankumouksen jälkeen Suomeen tuli kymmeniä tuhansia pakolaisia, noin puolet venäläisiä ja toinen puoli inkeriläisiä ja karjalaisia. Enimmillään Suomessa oli noin 35 000 pakolaista vuonna 1922. Toinen suuri inkeriläisaalto oli, kun jatkosodan loppuvaiheessa Suomeen siirrettiin noin 63 000 inkeriläistä Saksan miehitysalueelta. Heistä noin 55 000 palasi rauhanteon jälkeen Neuvostoliittoon. Vuosina 1943-1944 toteutetut väestönsiirrot olivat sekoitus raakaa työvoimapolitiikkaa, leiskuvaa heimoaatetta ja humanitaarista avunaattoa. Väestösiirron mahdollisti Suomen ja Saksan aseveljeys. Natsi-Saksan hyökkäys kesäkuussa 1941 tuli Neuvostoliiton johtajalle Josif Stalinille täytenä yllätyksenä, sillä hän luotti maiden väliseen vuonna 1939 solmittuun hyökkäämättömyyssopimukseen. Saksan armeija eteni Leningradin portille vauhdilla. 8. syyskuuta 1941 alkanut Leningradin piiritys kesti lopulta melkein 2,5 vuotta. Kun rintamalinja pysähtyi muutaman 10 kilometrin päähän Leningradista, saatorenkaaseen jäi joidenkin arvioiden mukaan noin 28 000 inkeriläistä. Osa heistä siirrettiin Laatokan yli Siperiaan vuoden 1942 maaliskuussa. Noin 10 000 menehtyi piirityksessä. Rintamalinjan tuntumaan jääneet kylät olivat jatkuvassa pommituksessa Saksan vetäytymiseen saakka. Uni odotti, että saksalaisten tulo olisi merkinnyt helpotusta kolhoosiarkeen, mutta elämä ei ollut helppoa saksalaisten sotilassaappaidenkaan alla. Inkeriläiset määrättiin pakkotöihin ja luovuttamaan elintarvikkeita jopa kotinsa saksalaisten sotilaiden käyttöön. Työtehtävät vaihtelivat maanteiden ja rautateiden kunnostamisesta sotilaiden vaatteiden pyykkäämiseen. Skaala oli leveä ja laaja. Elsa Duppelmann kuvassa oikealla oli majuri Bruno Sperlingin tulkkina ja sihteerinä Hatsinan komendatuurissa ja tapasi myös Suomesta lähetettyjä inkeriläisten siirtoa valmistelevia henkilöitä. Kuvassa Sperling istuu pöydän päässä ja hänen vasemmalla puolellaan on väestösiirtojen johtaja Pentti Kaitera. Vasemmalla Duppelmannin vieressä istuu väestösiirtoasiain keskustoimistossa työskennellyt varatuomari Erkki Tuuli. Vasemmalla pöydän toisessa päässä istuu pastori Juhani Jääskeläinen. Pöydän kattaus on mielenkiintoinen. Osallistujilla on puoliksi juomaton lasi edessään, otalla kahvikuppi ja kahdella saksalaisupseerilla sikarirasia. Muut tarjoilut on peitetty kuvausta varten valkoisella liinalla, joka poimuilee pöydän keskellä. Suomesta lähetettiin Inkeriin myös henkistä apua. Pastori Juhani Jääskeläinen, inkeriläinen itsekin, toimi pappina Inkerissä elokuun puolesta välistä 1942 joulukuun alkuun 1943 suomalaisen väestön keskuudessa. Saksalaisten miehitysalueella ei ollut mitään siviilihuoltoa. Moni kotinsa pommituksessa menettänyt joutui elämään maakuopassa. Ravinnoksi saivat kelpata pelloilta salaa kerätyt ylivuotiset kaalit ja haudoista kaivetut hevosen raadot. Molemmista saattoi seurata ankara rangaistus. Ryysyläisiä riitti. 2 vuotta maakuopassa jättää jälkensä. Valitettavasti kuvan kaltaiset ressukat ovat lyöneet leiman koko inkeriläisväestöön ja ihmiset yhä vieläkin haluavat lähettää itärajan taakse vanhoja vaatteitaan, niitä, jotka eivät mihinkään muualle kelpaa. Inkeriläisten siirto Suomeen jatkosodan aikana oli pitkän ja mutkikkaan prosessin tulos. Aluksi siirron kannalla olivat saksalaiset, jotka evakuoimalla inkeriläiset Suomeen halusivat vapautua inkerin suomalaisen siviiliväestön huoltamisesta miehittämillään alueella. Suomessa inkeriläiskysymys liitettiin aluksi osaksi Suur-Suomen rakentamista. Inkeriläisestä olisi ollut hyötyä erityisesti Itä-Karjalan suomalaistamisessa. Viimein sotapoliittisen tilanteen muuttuminen laukaisi inkeriläisten väestön siirrot, ja siitä tuli selkeästi humanitaarinen pelastusoperaatio. Vuoden 1943 loppuun mennessä koko Inkeri oli tyhjennetty suomalaisesta väestöstä. Suomessa oli huutava työvoimapula ja Inkeristä saatiin nuoria naisia ja miehiä töihin. Tulijoiden joukossa oli kuitenkin myös paljon lapsia ja vanhuksia. Osa siirtoväestä joutui odottamaan Viron kokoamisleireillä pitkiäkin aikoja, varsin karuissa oloissa.
Ahtaus ja likaisuus huonon ravinnon ohella heikensivät. Syöpäläiset vaivasivat ja kulkutaudit, kuten pilkkukuume ja punatauti riehuivat. Yli 6000 inkeriläistä kuoli nälkään ja tauteihin matkan ja karanteenileirin aikana. Laivat kuljettivat inkeriläisiä Suomenlahden yli Hankoon, Turkuun ja Raumalle. Karanteenin jälkeen useimmat ohjattiin maatiloille töihin. Useimmiten se oli hyvä ratkaisu, mutta etenkin nuorille tehdastöissä oleville saattoi tulla sopeutumisvaikeuksia. Myös korkeasti koulutetut joutuivat hanttihommiin, kun heidän koulutuksensa ei luotettu. Toimistotöissä olleita nuoria naisia sijoitettiin kotiapulaisiksi. Propagandassa inkeriläiset yleistettiin työteliäiksi ja taitaviksi. Useimmiten se pitikin paikkansa, mutta kolhoosikokemuksella kaikki työt eivät sujuneet. Esimerkiksi pientilalla tarvittiin moniosaajia. Kolhoosin rehunjakelijana toiminut ei välttämättä osannut lypsää. Hankausta syntyi myös palkkauksesta. Inkeriläisillä ei ollut tullessaan käsityksiä suomalaisesta palkkatasosta ja he lupautuivat töihin varsin epäedullisin ehdoin, jotkut jopa pelkällä ruokapalkalla. Myös asenneilmasto saattoi olla synkkä. Saman katon alle ei hyväksytty pesun kestävää ryssää, koska niitä vastaan ollaan jo 5 vuotta sodassa. Näin ainakin Pohjanmaalla. Lasten opillinen tila oli huolestuttava. Sota-aika oli katkaissut koulunkäynnin. Saksalaisten mielestä miehitysalueen lapset eivät tarvinneet koulutusta. Hitlerin mukaan liikaoppi lietsoisi vain kapinallisuutta. Suomessa lapset olivat kuitenkin oppivelvollisia. Joillekin kouluun pääsyn esteenä oli kuitenkin kunnollisten vaatteiden ja jalkineiden puute. Välirauha muutti siirtoväen tilanteen. Inkeriläisten kannalta merkittävin oli välirauhansopimuksen 10. artikla, jossa Suomi sitoutui välittömästi luovuttamaan neuvosto- ja liittolaisvangit sekä Neuvostoliiton ja liittoutuneiden alueiden kansalaiset, jotka oli internoituja ja tuotu väkisin Suomeen. Suomen päättäjät tulkitsivat, ettei vaatimus koskenut inkeriläistä siirtoväkeä. Siirtoväen asianosastolta ilmoitettiin, että inkeriläiset voivat halutessaan jäädä. Viestit eivät kuitenkaan aina menneet perille ja tulkintoja oli monia. Jaltan sopimuksessa helmikuussa 1945 vaadittiin luovutettavaksi Saksan joukoissa palvelleet neuvostokansalaiset. Pakkoluovutus koski myös inkeriläisiä orpolapsia. Syntyi monia traagisia kohtaloita. Välirauhansopimuksen tulkinta herättää vieläkin voimakkaita tunnereaktioita. Palautuksiin liittyy myös paljon tarinaperimää. Osa on tahatonta, osa huhutehtailua. On kirjoitettu, miten ihmisiä olisi vangittu rajalla ja ammuttu. Siitä ei ole kuitenkaan mitään näyttöä. Ihmisten lähtöpäätöstä on tarkasteltava oman aikansa näkökulmasta ja niiden tietojen varassa, joita silloin oli. Moni lähti, koska halusi takaisin kotiinsa. Jotkut eivät sopeutuneet Suomeen, mikä on monelle suomalaiselle vaikea käsittää. Useimmat lähtivät, koska heillä oli miehiä ja poikia puna-armeessa. Palautusprosessiin mahtui mutkia ja sotkuja. Virkamiehet toimivat hätäisesti ja tilannetta pidettiin arkaluonteisena. Ohjeisto saattoi virkaportaissa kiertäessään muuttaa muotoaan ja tuli käsitys, että palaaminen oli velvollisuus. Se käsitys välittyi inkeriläisille etenkin poliisin välittämistä tiedoista. Monesti sävy riippui paikkakunnan viranhaltijoista ja heidän omista poliittisista asenteistaan. Suomessa palautuksesta ei ole säilynyt valokuvamateriaalia. Tämä valokuva on peräisin Venäjän arkistoista. Siinä palaajia vastaanotetaan Viipurissa ei suinkaan pyssyllä uhaten, vaan näytösluontoisesti soittain ja tanssien. Viimeistään silloin ilo kääntyi pettymykseksi, kun junat ajoivat ohi Leningradin, Pihkovan, Novgorodin, Tverin ja Jaroslavlin alueelle. Siperiaan junat eivät kulkeneet, vaikka monesti näin puhutaankin. Epäselvyydestä kertoo, että vielä vuonna 1953 Suomen ylijohto pohdiskeli palautusasioita. Presidentti Paasikivi tähdensi tuolloin silloiselle pääministerille Urho Kekkoselle. Meidän on selvitettävä itsellemme, mille kannalle lopullisesti asetumme. Onko juridinen puoli luja? Parasta olisi, jos inkeriläiset hiljakseen poistuisivat maasta. Suomessa tavallisten kansalaisten suhtautuminen inkeriläiseen siirtoväkeen vaikuttivat ihmisten omat näkemykset ja kokemukset ja toisaalta suhtautuminen Neuvostoliittoon yleensä. Neuvostoliittoon palasi 55 000 inkeriläistä, Ruotsiin pakeni noin 5 000 ja Suomeen jäi noin 4 000. Aika lähelle Paasikiven toive toteutui. Inkeriläisten olemassaolo painoi kulisseihin vuosikymmeniksi. Nämä
siis inkeriläiset, ovat suomalaisia, jotka ovat Ruotsin vallan aikana sinne siirrettyjä ja uskonnoltaan luterilaisia, joten heihin kyllä sopivat nämä takaisinmuuttajien kriteerit, vaikka nämä suvut ovat siellä varsin pitkään eläneet. Vain yksi virke Ylen ulkomaan toimittajien 10. huhtikuuta 1990 haastattelussa pyöräytti paluumuuttokaruselin vauhtiin ilman lainsäädäntöä. Ei edes virkamiesohjeistusta ollut. Paluumuuton käynnistäneet tapahtumat ovat paitsi mielenkiintoisia, myös jonkinlaiseen salaperäisyyden verhoon kiehdottuja. Koiviston päiväkirjamerkintöjen mukaan inkeriläisasia oli valmisteltu jo ennen kuuluisaa televisiohaastattelua. Asia oli ollut esillä neuvostoviranomaisten kanssa käydyissä keskusteluissa jo pari vuotta aikaisemmin. Myöhemmin presidentti Koivisto kieltäytyi selittelemästä tapahtumien kulkua. Paluumuuton syyksi on katsottu yleensä työvoimapoliittinen tilanne sekä humanitaariset syyt ja kunniavelka. KGB:n painostuksesta ei ole puhuttu, mutta sitäkin on mitä ilmeisimmin harjoitettu. Luotettavien lähteiden mukaan KGB:n Helsingin päällikkö Felix Karasov esitti 2. kesäkuuta 1988 suojelupoliisin päällikölle Seppo Tiitiselle Neuvostoliiton toiveen inkeriläisten siirtämisestä Suomeen. Karasovin mukaan Neuvostoliitto oli huolestunut inkeriläisten tilanteesta, josta oli kehittymässä Vuoristo-Karabahin kaltainen ongelma. Tiitinen välitti tiedon presidentti Koivistolle heti seuraavana päivänä. Vielä saman viikon aikana sisäministeri Jarmo Rantaselle ilmoitettiin, että Suomen pitäisi varautua siihen, että Neuvostoliitosta tulisi Suomeen tuhansia suomensukuisia henkilöitä. Koivisto totesi, että jos ovat valmiit antamaan muuttoluvan, annetaan tulla, vaikka olisi mittatappioitakin. Inkeriläisten paluumuutta valmisteltiin valtionhallinnon kulisseissa. Lainsäädännön osalta keskustelu ulkomaalaislain muutoksista oli käynnistynyt jo vuonna 1988. Kuitenkaan vielä kuukausi paluumuuton alkamisen jälkeen hallituksen ministereillä ei ollut tarvittavia tietoja itse inkeriläisestä eikä paluumuuton tulevasta kokoluokasta. Oli niin tai näin, paluumuutto yllätti Suomen vastaanottoviranomaiset. Suurimmaksi ongelmaksi muodostui 1990-luvun nopeasti syvenevä lama. Moni ihmettelee vieläkin, miksei paluumuuttoa keskeytetty syvimmän laman aikana, vaan sallittiin, että ihmisiä muutti Suomeen suoraan työttömyyskortistoihin. Presidentti Koivisto oli haluton selittelemään paluumuuttoasiaa ja kieltäytyi haastatteluista. Haluttomuus konkretisoitui myös, kun paluumuuttajat halusivat lähettää Koivistolle kiitosadressin. Nimet kerättiin Savoy-teatterissa järjestetyn konsertin yhteydessä. Adressiin kertyi 240 nimeä. Konsertin pääjärjestäjänä sai vastuun adressin luovutuksesta. Se tapahtui 4. kesäkuuta 2001, kun presidentti tuli vieraaksemme. Muutamat kohdat Koiviston puheessa viittaavat äsken mainittuihin taustoihin, kuten tämä. Kun kuulin, että olette keränneet adressia, niin ajattelin, että onhan tämä hiukan nologin tilanne, kun olen kovasti korostanut, etten ole mitään yksilöllisiä päätöksiä tehnyt. Yksi päätökseen selkeästi kehottava tekijä oli se, että oli syntynyt tilanne, jossa inkeristä ja inkeriläisistä oltiin tekemässä taas jotain poliittisen rajanvedon kohteeksi joutumista. Esimerkiksi jonkinlainen puskurivyöhyke Venäjän ja Viron välille. Minä en silloin tiennyt, että inkeriläiset olivat peräti hajalla. Vasta myöhemmin olen tutustunut inkeriläisten vaiheisiin paremmin. Olen ollut vähän ristiriitaisten tunteiden vallassa tämän adressin takia. Siitä on ollut vähän pulmia, mutta kyllä se minua lämmittikin. Kun lähden siitä, että useimpien kohdalla ja tulevaisuutta ajatellen, nämä ratkaisut ovat olleet inkeriläisille hyväksi. Raja on siellä, missä se on, ja me rakennamme tätä maata. Adressin luovutukseen liittyy oma historiansa. Inkerin kulttuurisodan puheenjohtajana otin yhteyttä tasavallan presidentin kansliaan kysyäkseni parasta mahdollista tapaa adressin toimittamiseksi presidentille. Muutaman viikon kuluttua yhteydenotosta presidentin kansliasta soitettiin. Ymmärsin, ettei presidentti Koivisto ollut erityisemmin ihastunut adressista, eikä ollut valmis vastaanottamaan sitä. Kysyin mahdollisuutta adressin postittamiseen, mutta sain edelleen käsityksen, että lähettäminenkään ei ollut oikein sopivaa. Tajusin, että tässä on uutinen. Presidentti, joka on kutsunut paluumuuttajat, ei haluakaan vastaanottaa heidän adressiaan. Kun asiasta sitten kerrottiin sanomalehdissä, puhelin soi uudelleen ja kerrottiin, että presidentti oli tullut toisiin ajatuksiin. Hän päätti tulla luoksemme ja suostui juomaan kanssamme kupposen kahviakin, kunhan ei järjestettäisi mitään näyttävää. Paluumuutta perusteltiin myös humanitaarisilla syillä.
Koivistolla oli mielessä inkeriläiset vanhukset, jotka olivat suomalaisuutensa vuoksi joutuneet kärsimään. Etenkin vanhoille inkeriläisille olisi kohtuullista tarjota paremmat viimeiset elinvuodet. Totuus muuttui toiseksi. Paluumuuttajat eivät olleetkaan yksin kaiken kärsineitä suomea puhuvia vanhuksia. Suuri osa oli työikäistä, suomen kieltä osaamatonta väkeä. Myöhemmin tilanteet ovat vaihdelleet ja suhtautumiset muuttuneet. Pääministeri Paavo Lipponen totesi TV1 haastattelussa 19. päivä helmikuuta 2002, että on aika arvioida koko tätä järjestelmää. Hallituksessa on jo aikaisemmin todettu se, että tämä niin sanottu kunniavelka on suurin piirtein maksettu, jos sellaista nyt on ollutkaan. Pietarin Inkeriliiton entinen puheenjohtaja Vladimir Kokko ei ymmärrä puhetta kunniavelasta. Kokko on todennut, että jos joku on jollekin velkaa, niin inkeriläiset Suomelle. Suomi teki voitavansa niin Tarton rauhan yhteydessä kuin vuoden 1944 välirauhanneuvotteluissa. 1920-luvulla inkeriläiset olivat itse hyvin aktiivisesti vaatimassa lisää oikeuksia ja vastaavasti, kun 1940-luvulla Suomi pelasti inkeriläiset nälkäkuolemalta. Paluumuutto oli pitkälti työvoimapoliittinen. Inkeriläisten kuviteltiin sopeutuvan suomen kielen taitoisena nopeammin työelämään kuin kauempaa tulevat siirtolaiset. Virosta värvättiin Suomeen työvoimaan sairaaloihin, pesuloihin ja siivoiksi. Värväys oli systemaattista ja siinä oli jopa ihmiskaupan piirteitä. Myös inkeriläisille tuli pettymyksiä. Moni tuli ja luuli, että Suomessa odottavat väiskin lihatiskit ja yltäkylläinen elämä, valmis työpaikka ja asunto. Kun näin ei tapahtunutkaan, oli pettymys suuri. Ongelmana oli myös erilainen kulttuuri. Venäjällä elämä oli yhteisöllistä ja naapurit lähellä. Jotkut ovat ihmetelleet, miten Suomessa pystyy asumaan kerrostaloissa vuosikausia tietämättä, kuka seinän takana asuu. Mutta inkeriläiset ovat sopeutuneet Suomeen yleisesti ottaen hyvin ja työllistyneet. 30 vuodessa paluumuuttajia on tullut yli 30 000, toisten arvioiden mukaan jopa kaksinkertainen määrä. Paluumuutto on kritisoitu, koska sen väitetään loppuun saattaneen Stalinin aloittavan tuhotyön ja tyhjentäneet inkerinmaan inkerin suomalaisesta. Samalla kulttuuri ja suomen kieli ovat kuihtuneet. Käsitys on helppo kumota. Inkerinmaa tyhjentyi lopullisesti suomalaisista jo toisen maailmansodan aikana. Sen jälkeen kansa on asunut täydellisessä diasporassa. Suomen kielen taito on näivettynyt kaikkein vanhimpia ikäluokkia lukuun ottamatta, ja heitä on vuosi vuodelta vähemmän. Mutta paluumuuton ansiosta inkerin suomalaisten suomen kielen taito on yksiselitteisesti noussut ja myös kulttuurinen tietoisuus kasvanut. Inkeriläiset pitävät Koivistoa lähes pyhimyksenä. Elämänkerrassaan Koivisto kirjoittaa inkeriläisistä vain noin sivun verran. Kiitos mielenkiinnostasi.